Eipä ei, musut ja mullut. Wreckfest, Next Card Game, Lada. Mikä tää oli Lada? Tää ei tässä nyt kertonut 2-1 jotakin pilpäin, että sanotaan tekemään samarana. Otetaan kisa 8 kilpailijaa vastaan. Difficulty, automaattivaihteistot, puolikkaalla kaikki muut. Mitään säätöjä ei ole tehty. 152 hevosvoimaa tommosessa ladassa. Se on jo melkoinen tykki, jos 152 heppaa löytyy. No, toki eihän toi tietenkään mikään vakioversio ole. Otetaan kisa muita ladoja vastaan. Kaikki muutkin ovat siis ladoja. Mukavasti vähän erinäköistä varustelutasoa. Bangen reissiä, eli kosketukset ovat sallittuja, ellepä jopa toivottuja. Aha. Jopas toi pyyhkiä tossa on. Siis mennään muualle siitä. Pyyhkiä on tossa vähän hassussa asennossa. Ja katsotaan, että meillä on lasirikki jo saman tien. Kypärä onneksi päässä, niin ei tunne, että tuleeko kärpäset ja hiekat suuhun. Neljä kierrosta. Nyt meni pitkäksi. Neljä kierrosta ajetaan. Ajetaan ladoilla. Ja sen jälkeen katsotaan vähän tuunansa tähän ladaan. Otetaan sitten uusi kisa, mutta varmaan eri radalla, koska tylsä kai sitä samaa olisi paukuttaa. Käsijarru on kyllä kaveri. Pitkäksi menee alla. Tietokone kuskee. Aha, joku pökkäs takapuolella. Käsijarru on kyllä tarpeellinen tässä hommassa. Sitä voi kurkkaa taaksepäin. Menee huonosti, nyt on huono. Ei. Sai. Oho, se meni molemmat metikköön. No meikälän siirtyy silloin johtoasemaan. Vastustajat ovat kaikki pyörittäneet itsensä ulapalla. Sieltä yksi urhollinen tulee vielä perässä. Haluaa tietenkin minun samarani itsellänsä. Käsijarru käännöksellä. No vetää pitkät koko ajan noin. Pitkäksi noin AI-tyypit koko ajan. Ja, noin nappulat ei tee mitään, mutta konfaa tänne lisää noita sivulle katsomisnappuja tai noita. No, tässä ratin yhteydessä niin paljon nappuloita, että tässä hirveästi pystyisi niitä niinku lisäilemään eri käyttöön. Tuo nappula ei tee mitään, siihen voisi tietenkin ottaa jonkun kurkkasun. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Yllättäen paras. Paras sijoitus. Aihan oli määritelty ihan nyypäksi, joten se ei sinänsä. Aha. Jumaa kautta. Läpä tulla sieltä sohjumaan tähän hommaan. Tää on meikäläisen ralli nyt. En tiedä, 8 kuskia oli ehkä liian vähän, koska täällä saan lähinnä yksinä ajella. Ei ole vielä edes kierroksella ohitettavia. Sitten tulee maalisuora. Ei tule vielä. Määrin muistin. Mutta kyllä se maalisuorasta jostain löytyy. Tästä. Ei. Oli. Suvereni voitto, ei minkäännäköistä. Ui, käsijarru oli väärässä kohtaa. Minkäännäköistä ongelmaa ollut tuossa. Sitten käydään vähän tuunaamassa tätä ladaa. Moottori. 152 hevosvoimaa. Seurassa saa 218. 300 hevosvoimaa. Melkein 300 hevosvoimaa tuossa viimeisessä, mutta se on lukossa. Siihen ei meikäläisen levelit yllä. 25 leveli pitäisi olla, mutta otetaan toi. Tuplataan toi melkein toi hevosvoima. Itse asiassa, no joo, ei ihan 50 pinnaa lisää heppoja. Sillä, ilman putsauslaite, tai putsausämpäri, 200, joo, pistetään sellainen. Jäähdytintä, radiaattori, stock rate, se nostaa vähän sen heppoja lisää. Täältä vaan parhaat, mihin on mahdollisuutta päästä, katsotaan millaiset hevosvoimat saadaan aikaiseksi. Rahaa meillä varmaan riittää.
Jos ei riitä, niin sitten rahat loppu. Tulpat, kyllä. Putkisto. Sitä ei saa. Tuo saadaan, kyllä. Motti itsessään. Siinäkin on parit lukittuna, mitä ei pääse vielä saavuttamaan. Tuosta ei saada mitään ja mäntiäkään ei saada vaihtoa, mutta armoria. Ne voitaisiin laittaa tänne jotain puskuria. Tiedottiin puskurinakaan koko ajan pois. Mutta emme antaa ton puskurin olla. Takapuskurikin saa tuolla turvakaaria. Ei minä semmosia tarvitse. Eihän äskenkään kaartu kertaakaan. Okei, noitakaan ei levelit riitä noihin. Ah, nyt tällä näkee näitä muitakin. Se oli äsken aikaisemmin, kun tässä oli, niin oli pelkästään renkaat, mitä pystyi vaihtamaan. Mutta nyt lintulauta. Niin se meni. Tämä on hassu pyörittää tätä. Ei siellä ollut mitään. Helmoja. Jotain muuttu tuolla, mutta mennään tuolla stokkisysteemillä. Sitten käydään ajamassa toinen kierros. Tuossa ajettiin äsken, mutta se on tullut aika tylsä. Tuosta olisi Grass Canyon. Tästä tulee vähän ehkä enemmän haastetta, kun tästä ei pääse karkuun näitä muita vehkejä. Lähdetään siitä vaan pörröttelemään. Nyt on jotakuinkin 100 heppaa enemmän. Äsken, ja se huomataan heti. Ovi lähti saranoltaan. 4 kierrosta ajetaan tässäkin. Tämä muoto sopisi paremmin tuolla padilla ajettavaksi. Tai siis niinku takaa kuvattavaksi. Mulla se on, mä en oikein osaa ajaa takakamerat silloin kun on ratti. Mä en oikein havaitsi sitä, että niinku en ole synkronoitunut itseni kanssa siihen, että milloinko se auto on sen risteyksessä. Oh, repsottaa ovi. Näytänpäs näille närhen monet ja mennään tosta boksia. Boksia. Sieltä niin. Melkoista loikkaa heittää. Käsijarrulla taas tonne pitkäksi menee. Ei auto kuumaan tulee osumaan. Mä kamerin mikrofonin lähemmäksi, mä äsken siirsin kauemmaksi, kun se höpötin mun, mutta se jäi tonne kauemmaksi. Nyt se taas lähempänä. Oi, tässä kahvi läikkyy taas. Sieltä mutkaan ja pikkasen tökkäs vähän kovemmin. Swine. Mutkana mikä kolmantena, eli kaksi pitäisi vielä ohittaa. Tökkästä vähän. Noin. Oi oi, nyt mennään harhautua tieltä. Käsijarrulla, oiko siistiä. Ei, vauhti kuoleentuu ihan liikaa tässä kässäri. Käsijarru käännöksessä, mutta minkäs teet? Sä mihittää, että maisamarkaarin ei ole tullut ladoja ollenkaan. Nähdään kuitenkin maalaismaiseman vakio kasvoja. Pitäis ne parit nappisimman ladat näkyä siellä. Ehkä sen tulee. Muuta takaisin tähän peliin. Yksi kierros jäljellä ja toisena kisassa. Jaha. Painaa vähän jarrut pohjaan, niin sehän liukuu eteenpäin kuin pulkka. Ei ole mitään tekemistä ohjaamisen kanssa, niin kuin Järkkiin sanoo, kun eturenkaat on surissa, niin silloinhan se ei ohjaa mihinkään. Vaikka kuinka kääntelisi. Onko joku mun takapuolessa? Ei, kyllä olisi kauaksi jäänyt. Siellä kolahti joku oikein kunnolla. Viimeinen kierros on Toni Perhana. Pääsi voittamaan tämän kisan. Keräämässä vielä yksi kierros ladalla. Otan difficulty tällä kertaa. Nostetaan eksperttiin ja nostetaan kahdella kuskilalta tietokonepelaajien määrää. Sitten muuta kuin me automaattivaihteesta laajan. Oho, sehän tulikin takakontti nopeasti sieltä vastaan. Automaattivaihteesta ollaan osittain sen takia, että vaihdekeppi tässä mun rahtiohjaimessa on edelleen. Tai siis vitonen, itseasiassa nyt kolmonen, vitonen ja kutonen prakailee. Niin tämmöisessä hektisessä kisailussa niin se ei oikein onnistu, että ettei saa vaihteta silmää. Mut nyt otetaan, oho, siellä oli komea kahdella pyörällä meno. Nyt
tuossa aikoinaan kyselin teiltä, että haluatteko nimenne tänne näihin kilpakumppaneihin, ja sieltä osa halusikin, ja kirjoittelin failin, millä nämä kilpakumppanit, kun siellä oli vaan, mikä se oli, se ei ollut player 1 ja 2, vaan jotakin vastaavaa, niin tarkoitus oli korvata sen, mutta nyt tämä peli on päättynyt silleen, että se hakee netistä noin. Noin kaikki nimethän on siis oikeiden pelaajien nimiä, vaikka nyt tässä ajan tietokoneella. Niin tota, se ei sitten... Mulla on 40 tallessa se nimilisä tuolla, että voimme katsoa, että jos sen saa jostain vaihdettua sille, että oho. Sieltä sais tota... No! Että työnnä minun on mutkalle kyllä. 2010. Kolmas kierros lähtee nyt. Pitkäksi menee. Siitä vähän renkaita jakoon. Tuon mukavan siniset renkaat. Sopii autoon kuin autoon. Myös moottoripyörään ja kottikärryyn. Nyt menee pitkäksi. Ei mennyt niin pahasti kuin ajattelin, että tulisi menemään. Yksi olisi kiinni otettavana täällä. Maltaa saa vauhtia, se pitää. Ladassa riittää vääntöä. Sieltä taas käsijarrulla pienellä näpäytyksellä. Viimeinen kierros. En taida saada kyllä tota häiskää kiinni. Se on sen verran haipakkaa menee, että... Ja nyt mä hukkasin tänne mutkaa vauhtia niin paljon, että sieltä mahtaa tulla kohta joku muukin ohi. Sieltä meni. Ops. Se jäi sinne muiden tönittäväksi vielä kuitenkin. Nopein takaisin taaksepäin vilkaisulla havaitsemme, että hirveästi ei ole vapaata, mutta toi ensimmäisenä menevä kaveri on kyllä nyt karannut niin kauan, että sitä ei enää kiinni saada. Toisena maaliin. Sekin on sentään sijoitus. Vai meneekö kolmanneksi? Ei ollut kävi... Oi! Se meni sitä aika hienosti ohitse. Kyllä mä pääsen toisena maaliin. Huhhuh! Tiukka on kisaminen tässä. Semmonen oli ladaseikkailu. Tämä oli ihan vinkkiä kaveri. Eihän tän mitenkään ladamainen ollut noin paljon hevosvoimia. Olisi sanonut ensimmäisessä versiossa olla vaan se 50-60 hevosvoimia, mitä se oikeasti on niin kuin 1-2 ollut. Höppä. Peukkoja taas siihen suuntaan, mitä maistuu, ja heipi.